Perkele, täällä pimeässä hallissa. Mä viittin laittaa valojakaan tänne näin, mutta ovesta tulee valoa. Mutta tässä on joutunut kaveri laittamaan ja tähän tulee meinaan sahtimarkkina, lammin sahti. Myy tässä sahtia lauantaina. Täällä on niin siistiä kuin siivottu. Mäkin laitoin vittu veneen taakse kaikki noi skootteriraadot. Mitäs siellä on? Mä en niitä näykään. Tässä on niin pimeet. Niin onks niitä nyt 4 raatoa siellä? Mut joo. Lauantaina tässä kyllä pyörii sitten äijää, ämmää, sahtipäissään. Täytyy katsoa, ettei ne mitään viimekskään tehnyt. Hyvältä näyttää. Hallissa hyvältä näyttää. Tosta häkkivarastosta tulee sellainen känniääliöiden karsina lauantaiksi. Täytyy tulla huomen kuvaamaan, kun ne lamminsahti pistää täällä paikkoja kuntoon. Ei täällä kyllä ole oikein mitään tapahtuu. Hiljasta on vielä, mutta huomenna ne rupeaa sahtimarkkina. Ne ketkä tuo telttoja on aikaisemmin tänne ja täällä on vittu viimevuotiset merkitkin. Kaiken näköisiä merkkejä asfaltissa ja minä poistun. Tai pistän tupakassa. Katsellaan. Huomenna voisi jotain olla ja lauantaina on ainakin sitten jotain. Tässä menisi katteja, kurkkaa. Se on moro.